Mun kaverit WhatsAppissa on kysynyt, että voisitko sä tehdä YouTubeen videon, että mitä sä käytät sun aamurutiinissa ja erikseen iltarutiinissa. Mä voin aloittaa vaikka aamurutiinissa. Aamulla mä laitan tätä. Kostutan tämän. Laitan siihen tätä yhden sellaisen painannuksen. Sitten mä hieron sen mun naamaan, pesen mun naamaan kuivaan. Sitten mä laitan vanupuikkoon tällaista vähän, sitten mä hieron mun naaman sille. Sitten mä otan pikkusen paperia ja teen ihan vähän näin. Sitten mä laitan tätä. Mä ennen laitoin tätä, mutta tää on kyllä parempi. Mä ostin tän pari viikkoa sitten. Tätä on aika vähän käytetty. Joo. Sitten mä laitan tätä tänne silmien alle ja tähän otsaan. Sitten mä levitän sen mun naamaan. Sitten mä teen taas paperilla vähän näin. Sitten mä laitan jotain hajuvettä. Ainakin viimeksi aamulla mä laitoin tätä Espanjasta ostettua, ei Suomesta. Joo, ja sitten viimeiseksi jotain huulirasvaa mä laitoin tätä. Joo. Ja sitten illalla, jos mulla on face mask, niin mä pesen eka mun naaman samalla lailla, niin kuin aamulla. Sitten laitan tän face maskin. Sitten mä teen tälleen vähän naamalle sillä paperilla taas. Sitten mä otan vanupuikon tällä paperilla taas. Sitten, mä en tiedä miksi mä laitan jotain hajuvettä. Ja sit harvoin, mutta käytän yleensä illalla tätä. Se on aika vähissä, mutta joo. Kyllä se menee vielä. Ja sit mä voin tehdä joskus videon siitä koko mun päivästä. Tai silleen. Joo. Elikkä maideita. Johonkin ehkä 2 asti, koska mulla on silleen koulu ja kaikkea. Mut joo, moikka! Seuratkaa, tilatkaa, tykätkää, moikka!